Hyvät matkustajat, tervetuloa tälle Air Alegrian lennolle Tangon ihmemaahan. Yhteisen turvallisuuden ja viihtyisyyden vuoksi kehotamme teitä tutustumaan näihin turvaohjeisiin, joita ette löydä edessämme olevasta istuintaskusta. Tässä turvaohjeessa on 4 pääkohtaa. 1. Perusliikennesäännöt. 2. Saapuminen tanssilattialle. 3. Tanssin sujuvuudesta huolehtiminen. Ja 4. Muiden tanssijoiden huomioon ottaminen. 1. Perusliikennesäännöt. Tanssi etenee vastapäivään pitkin lattian reunalla olevaa noin 1,5 metrin levyistä kaistaa, siis tässä. Jos on tarpeen, muodostetaan samanlevyinen kaista tämän sisäpuolelle, siis tähän. Jos paine matkustamossa nousee, kolmaskin kaista tulee esiin. Kukin tanssipari pysyy omalla kaistallaan koko tanssin ajan. Kaistalta toiselle ei poukkoilla. Huittaminen on pääsääntöisesti kielletty, sehän tarkoittaisi koukkaamista toiselle kaistalle. Jos edessä oleva tanssipari ei etene, viejän pitää soveltaa paikallaan pysyviä tai pyöriviä kuvioita. Tanssiessa voi ottaa yhden lyhyen askeleen tulosuuntaan, mutta ei useampi. Kaksi. Saapuminen tanssilattialle. Kun tanssi alkaa, viejä johdattaa seuraajan tanssilattialle. Jos tanssi on jo käynnissä, sekaan ei painuta päätä pahkaa. Ei. Viejä valitsee sopivan raon ja ottaa katsekontaktin vasemmalta tulevaan viejään, joka tulee täten tietoiseksi tulijoista ja voi vaikka nyökätä hyväksyvästi. Nyökkääjä ei yritä ohittaa uutta paria, vaan antaa näille tilaa ja alkaa seurata uutta viejää. Näin kaikki sulautuvat mukaan tanssiin. 3. Tanssin sujuvuudesta huolehtiminen. Tanssin on tarkoitus edetä musiikin määräämään tahtiin. Älä jää paikoillesi hetkistä pitempään, ellei edessä ole ruumaa. Jos haluat vain koko ajan kieppua paikallasi, tanssi vaikka keskilattialla. Älä uppoudu pitkällisiin keskusteluihin partnerisi kanssa. Bla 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 bla. Vaan jatka tanssia heti kohta, kun kappale on alkanut. Keskustele mieluummin tannan jälkeen. Lattialle tultuaan viejä painaa muistiinsa tanssisuunnassa edellä olevan viejä. Ja seuraa tätä kuin parasta ystävänsä. Viejä pitää huolen siitä, että edellä kulkevaan tanssipariin on vähintään yhden askeleen etäisyys. Muista käyttää tanssilattian nurkat. Niissä on hyvä tehdä käännöksiä. Ja nurkkia ei sitten vedetä suoraksi, eli oikaiseminen on kielletty. 4. Muiden tanssijoiden huomioon ottaminen. Viejä tarkkailee jatkuvasti ympäristöään ja etäisyyttä muihin pareihin. Jos haluat hyvän yleiskuvan tilanteesta, tee käännös. Pään pyörittäminen ei ole hyväksi tanssille. Jos seuraaja huomaa vaaratilanteen, hänen tulee viestiä se myös viejä. Seuraaja tarkailee myös takanaan olevaa tilaa ja säätää voleoidensa ja kansojensa laajuuden sen mukaan. Jos on ahdasta, viejä välttää viemästä tilaa vieviä. Ja muista tosiaan säilyttää riittävä etäisyys seuraavaan pariin, niin että näillä on aina mahdollisuus tehdä esimerkiksi käännös. Jos kaikista näistä turvatoimista huolimatta tapahtuu törmäys,
ajattele tapahtunutta hyvien tapojen mukaisesti ja tiedustele, tapahtuuko vahinko. Hyvät matkustajat, kapteeni D. Jaana miehistöineen toivottaa teille oikein mukavaa matkaa.